No niin, talvi on tullut. Minä tulin eilen illalla tuosta Ivalosta tähän Hammastunturi erämaa laijalle. Ja mulla olisi nyt tarkoitus lompsia tämä erämaa halaki tuonne toiselle puolelle Lemmenjoen päähän. Aikaa tähän vaellukseen on nyt se aika lailla 4 päivää, että niin 5. aamuna mun pitäisi olla tuolla tien varressa. Sieltä tulee kaverit mut noukkimaan kyytiin. Vähän kyllä jännittää, että pääsenkö minä tässä ajassa tämän mehtän läpi. Se on nimittäin jonkun verran satanut tosiaan tätä lunta tänne. Ja sääennuste uhkaili, että sitä olisi tulossa enemmän. Aika paljon tää on nyt keleistä kiinni. Ensimmäinen vastoinkäyminen kyllä tuli jo viime yönä, kun huomasin, että eihän tämä muu ilmapatja pidä ilmaa. Heräsi aamulla niin tyhjältä patjalta. No se ei ole vielä syy jättää leikkiä kesken. Rinkkaani minä sillä lailla kevensin tälle reissuun, että en ottanut telttaa ollenkaan mukaan. Ajattelin, että jos sitä tämmöisellä metsäisemmällä seudulla pärjäisi tuolla pelkällä tarppikankaalla. Muutenkin kyllä, kun nämä kelit oli pieni kysymysmerkki, niin vähän ei oikein tiennyt, että millä varusteella sitä lähtee liikkeelle. Jalkineenahan mulla on nyt kesää saappaat. Katsotaan miten tarkenee. Pikkusen kyllä tuntuu, että viileä tulee tuolta maasta läpi. Osa saattoi ehkä huomata jo, että kulkumenetelmäksi tälle reissulle valikoitui tuo dementia hiihto. Mulla unohtui sukset väärälle paikkakunnalle, enkä sitten ehtinyt saada niitä enää tänne mukaan. No, onneksi tässä nyt tämä hanki on vielä tämmöstä kevyttä pakkaslunta, niin tätä ei ole kauhean pahaa saapastella. Otin minä mukaan kuitenkin tommoset halapislumikengät, mutta vähän pelkää, että ne ei ole muuta kuin ylimääräistä painolastia. Tuntuu, että tähän reissuun liittyy enemmän epävarmuustekijöitä kuin millekään mun vaellukselle aikaisemmin. Mutta parempi olisi ehtiä tämä erämaahalaki tässä ajassa. Se voi olla, että muuten alkaa työpaikalla kenkä heilua. Tässä on Kirakkajoen sauna. Harmi vaan, että se on lukossa. Mutta kyllä tämä ihan hyvä lounaspaikka on.
Minä vähän niinkö toivoin, että olisin tuossa kohtaa päässyt tuosta Kirakkajoesta nätisti yli. Mutta ei, kyllä se on niin vuolas ja syvää tuo virta tuolta vastarannalta. Ja tässä vaiheessa ei vielä niinkö hirviästi houkuta lähteä riisuutumaan. Muutenkin tuommoisen joen ylittäminen näin pakkaskelillä, niin onhan siinä vähän jännitysmomenttia. Vielä enemmän kuin kesällä. Seuraan nyt sitten tätä jokea ylävirtaa ja toivon, että jossakin kohtaa tulee semmonen vähän mukavampi ylityspaikka. Jos ei, niin sitten tää tekee melkoisen lisämutkan tähän mun reittiin. Mulasi äsken polovia myöten tuonne. Pitää äkkiä saa kuivat sukat jalkaan. Eikä. Voi että. Voi hirviä. Ei. Autotkin on märät. Ei tuu mitään. Ai. Että. Ja sukka ratkisi. Saappaatkin on tietysti litimärät, niin paljonko ne auttaa nuo kuivat sukat? Vai että. Mulla on pari tämmöstä roskapuskia. Pistän nämä ehkä nyt jalkaan nyt tyhjää paremmat, niin ei kastu tuolla kumisaappaassa noin jalat lisää. Otin vähän tyhmän riskin tuossa. Tuohon tuli tuohon rantaan tommonen aivan järjetön kivipelto. Ja sitten kun se on lumenpeitossa, niin hankalaa sitä on kyllä lähteä ylittämään. Ei tiedä mihin rakkoon sitä astuin. Että minä tuosta rannan kautta kierrän, että ei siinä ole niin syvää. Että kyllä siitä pääsee ja eikä heti jääpetti alta ja polovia myöten sinne lätäkköön. No, se levittiin toivottavasti vaan säikähykselle. Tästähän tulikin sitten oikein erinomainen esimerkki siitä, miten turvallisin reitti olisi ollut taas se kaikkein nopein. Jos olisin suoraan lähtenyt kiertämään tuota kivikkoa sieltä pitemmän kautta, niin olisin ollut nopeampi ja mulla olisi nyt kuivat saappaat ja kuivat housut. Että näin täällä. No, matka jatkuu. Tämä hammaskairaha on varmaan yksi erämaisimpia paikkoja Suomessa. Ei täällä maha kauheasti vaeltajia liikkua. Vähän luulee, että en kyllä törmää keneenkään tällä reissulla. En tiedä sitten, että minkä verran täällä on susia ja karhuja. Tosi en kyllä varmasti törmää niihinkään.
Vejiin kyllä vähän turhan piippuun tänne. Tekis mieli vaan päästä nukkumaan. Mutta pakko on jotakin syy. Ajattelin, että olisi virittänyt tuohon eteen nuotio ja kuivatellut tässä illan sukkia ja näin, mutta ei, kyllä sitä on liian väsynyt ja työ painaa päälle. Pakko on nukkua. Olisi pitänyt laittaa leiri aikaisemmin pystyyn, mutta ei, kyllä se vaikuttaa siltä, että ei tämä aika tuu riittämään, jos ei oikeasti vedä tosi pitkää päivää. Ei ole maailman kaunein hampurilainen, mutta tähän hetkeen tää on kyllä maailman paras. Se vinkki, että kannattaa laittaa leiri pystyyn ennen kuin on liian väsynyt, niin se on vaan niin totta. Tuntuu vaan, että mikään ei onnistu. Ja ei oikeastaan jaksa tehdä mitään. Että vaan väkisellä vääntää ne pakolliset asiat ja ruveta nukkumaan. En tiedä mikä tästä reissusta tulee. Paljon on kiinni siitä, että pääseekö tuosta Kirakkajoesta yli. No, pitää vaan luottaa siihen, että kyllä se aamulla aina asiat näyttää kirkkaammalta. Hyvää yötä. Voi että on nukkuminen parasta. Vejin sikkeitä varmaan joku 10 tuntia. Oli vähän viileämpi yökin nyt. Mutta vielä tässä tarkeni. Nyt näyttäisi, että tuo taivaskin alkaa vähän selkiytyä. Karttaa tässä on tutkaillut. On tässä vielä chanssit saada tämä reissu heitettyä, jos vaan pääsee tuosta Kirakkajoesta tosiaan yli. Siitä tämä nyt vähän niinkö riippuu. Tuossa se virtaa vähän matkan päässä, kuuluukin tänne. Pitää tästä lähteä kohta katsoa, että miltä se näyttää. Tähän reissuun minä lähdin liikkeelle tällä 2 makkuupussin taktiikalla. Mulla on täällä pohjalla 3 vuoden ajan untuva pussi ja siihen päälle sitten puen tämmösen aikanaan 15 € maksaneen halapis kesäpussin. Nyt mä pidän tätä sillä vaan peittona, koska oissa se lämpimämpi, jos pukis molemmat päälle sillä niin kuin kuuluu, mutta paljon helpompi pitää se vaan peittona ja ainakin tähän mennessä se on antanut riittävästi lämpöä. Jalakopäätöstä ne on yhdessä ja sitten jos olisi tässä näin vaan näin, niin silloin kun yöllä pyörii, niin kyllähän tämä karkaa tästä päältä. Mutta miten se saadaan pysymään tuossa peittona, niin siihen näppärän systeemin keksin. Täällä on tämmönen tarranauha, joka varmistaa tuon vetoketjun. Ja sitten tämä untuva pussi tulee vaan tuolta aukosta sisään. Se on täältä selän puolelta näin kiinni ja pysyy koko yön tuossa ja lämmittää kivasti. Voin suositella. Komia aamu tänään. Siellä se on Kirakkajoki. Käydäänpä kahtomassa lähempää. Ei kyllä ihan tee mieli tuosta lähteä ylittää. Eikä uskalla kyllä tuolta järven puoleltakaan. Sen tietää miten siinä käy.
Ei se auta kun lähtiä seuraamaan tätä jokea ylävirtaa edelleen ja toivoa, että sieltä tulee sopiva ylityspaikka. Tänään on viimeinen päivä, kun vielä pystyy kääntymään takaisin, jos tämä ei onnistu. Heitin nyt nuo lumikengät jalkaan. Täällä alkaa olla sen verran lunta. Se yölläkin satoo lisää. Kyllä näillä ehkä vähän helpompi on liikkua. Mutta kun ei nämä mikään merkkikengät on, niin vähän huolettaa, että näinköhän nuo kestää tätä käyttöä. Vähän alkaa olla myös pahat aavistukset tuosta Kirakkajoesta. Voi olla, että siitä ei vaan turvallisesti pääse yli. Ja mitään riskejä ei kyllä tee mieli nyt lähteä ottamaan, kun on yksinään täällä pakkasessa keskellä ei mitään. Ei hyvältä näytä. No niin, löytyipähän viimein semmonen paikka, mistä pääsee yli. Kävin tässä jo ilman rinkkaa testaamassa tuo. Onhan se vuolas, mutta ei oo kauhean syvä. Sapavarret riittää justiis. Sitten mennään. Onneksi tässä pohjassa ei oo kuin tämmöstä pikkukiveä. Tää lohkareita loikkia. Kohta kastuu sukat. Ei ois ensimmäinen kerta. Nyt on hyvä. Yes! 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 Pääsin! Nyt ei oo enää takaisin kääntymistä. Hyviä louhikoita. Oikeasti. Tervetuloa lumikenkäileen tämmöiseen maastoon. Siinä on kota. Siis elää on lukossa. Elää on lukossa. Joo, tätä hetkeä minä oon pelännyt koko reissun.